Ja tässä näemme nauhalta sitten Juri Sedihin heiton. Tämä tulee neljänneltä heittokierrokselta ja nyt on maailmanennätyslukemat vaarassa. Johtotulos siis 85-74 ja se on Sergei Litvinovin tulos. Ja nyt ollaan sitten noiden lukemien 86-66 aivan lähellä niitä. Juri Sedi, maailmanennätysmies ja lukemat 86-74, uusi maailmanennätys. Ja mahtava mökä Nekkarilla. Se oli upea heitto. 86-74, joten siinä on nyt se tulos, mitä hiukan ennakoitiin. Juri Sedi on valtavassa kunnossa ollut koko kesän. Heitellyt jatkuvasti yli 85 metriä. Ja nyt sitten on maailmanennätys lukemat. 86-74.